Minä olen Eetu Laurikainen, olen Jypin maalivahti ja nykyään tykkään lukea eniten varmaan elämänkertoja ja dokkareita. Luen teille nyt kirjan Molli ja kumma, jonka on kirjoittanut ja kuvittanut Katri Kirkkopelto. Molli istui puutarhassaan odottamassa ystävänsä pikkusisua. Loppukesän makean kostea tuoksu enteili syksyn viileitä aamuja. Turkkini tuntuu jo hieman paksummalta, Molli sanoi itsekseen ja silitteli vatsaansa. Mollin katse harhaili vehreässä maisemassa. Sen huomio kiinnittyi maassa olevaan painaumaan. Molli meni lähemmäs. Oliko tässä eilenkin kuoppa, se mietti ääneen. Vähän matkan päässä oli toinen painauma. Molli sovitti siihen jalkaansa. Aivan kuin jalanjälki. Mutta jos tämä on jalanjälki, niin sen, joka tästä on mennyt, täytyy olla. Molli jähmettyi niille sijoilleen. Jättimäinen, se henkäisi. Molli ihmetteli edelleen jalanjälkeä, kun pikkusisu saapui. Mitä sinä teet? Näyttää hassulta, sisu sanoi iloisesti. Täällä on ollut joku, Molli henkäisi ja osoitti jalanjälkeä. Nyt sisukin huomasi jäljet. Oho, onpas isot, sisu innostui. Molli ja sisu pohtivat, kuka kumma oli tehnyt jäljet. Kumpikaan ei ollut nähnyt sellaisia aiemmin. Se joku on tosi painava. Se on kulkenut näin, sisu sanoi ja nosteli raskaasti jalkojaan. Yhtäkkiä sisu vaikeni ja tähyili ympärilleen. Onkohan se joku täällä edelleen, sisu kuiskasi. Molli ja sisu päättivät seurata jälkiä. Ne hiipivät hipihiljaa. Ei ole mitään pelättävää, ne vakuuttelivat toisilleen. Se joku on varmasti ihan kiltti, Molli kuiskasi. Vähän vaan iso, sisu henkäisi ja tarttui Mollia kädestä. Ehkä sillä on vain isot jalat, mutta muuten se on pieni ja harmiton, Molli ehdotti. Niin, eihän isoissa jaloissa ole mitään vaarallista, sisu sanoi yrittäen kuulostaa rohkealta. Jäljet johtivat metsään puutarhan muurin toiselle puolelle. Voi ei, sisu henkäisi. Se on mennyt suureen metsään. Onkohan se niitä? Mitä niitä? Molli kysyi silmät suurina. Niitä, jotka asuvat suuressa metsässä, sisu sanoi. Millaisia ne ovat? Molli ihmetteli. Ne ovat vaarallisia, sisu kuiskasi. Millä lailla vaarallisia? Mitä ne tekevät? Molli kysyi. Kukaan ei tiedä, ja sehän niissä juuri vaarallista onkin, sisu kertoi. Silloinhan ei edes tiedä, mitä pitää varoa. Miksi me kuiskataan? Molli kysyi hiljaa. En tiedä, mutta niin pitää tehdä aina, kun niistä puhutaan, sisu selitti. Ahaa, ymmärrän, Molli sanoi, vaikkei ymmärtänytkään. Luuletko, että se joku tulee takaisin? Molli kysyi. Sitä ei voi tietää. Parasta jättää sille tähän muurin päälle syötävää siltä varalta, että se palaa. Silloin se ei ehkä syö meitä, sisu pohti. Eikä ole kiukkuinen, Molli tiesi. Nälkä tekee kiukkuiseksi. Kiukkuinen ja nälkäinen jättijalkainen ei kuulosta mukavalta, Molli ajatteli ja päätti hakea lisää hedelmiä. Päivät kuluivat ja Molli kantoi yhä uusia marjoja ja hedelmiä muurin harjalle. Outoa olentoa ei näkynyt, mutta hedelmät kuitenkin hävisivät. Joku kävi syömässä ne ja sillä jollain oli kova nälkä. Pikkusisu kyllästyi. Se olisi halunnut välillä tehdä jotain muuta, mutta Molli vain juoksi edestakaisin ja keräsi syötävää. Voitaisiinko me, pikkusisu yritti sanoa, kun Molli taas viipotti sen ohi. Keksin yhden kivan jutun, sisu hihkaisi, mutta Molli ei kuullut. Ihan kuin Mollilla ei olisi korvia ollenkaan, sisu mutisi. Sitä harmitti, että omituinen jättijalka vei Mollin kaiken huomion. Kummautus, kummatus, aina vain se kummatus. Varsinainen kummitus, eihän sitä edes näy, sisu puhisi Mollin perään kiukkuisesti. Molli ei vastannut, sillä oli liian kiire. Molli kipitti pitkin muurin harjaa, kun jokin kutitti sitä kainalosta. Molli kikatti. Se ajatteli, että puun oksa oli hipaissut sen turkkia ja yritti huitaista oksan pois. Samalla Mollin katse osui valtavan suuriin lempeisiin silmiin.
Kumma, Molli henkäisi lumoutuneena. Molli tuijotti outoa Otusta ja Otus katsoi Mollia. Olento oli ihmeellisintä, mitä Molli oli koskaan nähnyt. Eikä se vaikuttanut yhtään vaaralliselta. Yhtäkkiä puskat rytisivät. Pikkusisu juoksi hirveästi karjuen ja käsiään huitoen paikalle. Kumma säikähti ja katosi puiden suojaan. Haa, siitä sai, pikkusisu uhosi. Noin vain rohkea pikkusisu pelasti pelkuriystävänsä ruman marjojen ahmien kynsistä, sisu jatkoi mahtailuaan. Etkä pelastanut, vaan pilasit kaiken. Säikäytit sen pois, Molli puhisi tuohtuneena. Saman tien oli kamala riita pystyssä. Sisua suututti, koska Molli ei arvostanut sen rohkeaa tekoa. Molli oli vihainen, koska sisu oli ajanut kumman pois. Olet vain kateellinen, kun minä olen sankari. Minä karkotin hirmuisen tunkeilijan, sisu puhisi. Ei se ollut mikään hirmuilija eikä tunkeilija. Minä halusin sen jäävän. Ja nyt se on mennyt, eikä ehkä enää tule takaisin, Molli suuttui. Pikkusisu ei ymmärtänyt, mitä Molli oikein näki kummatuksessa. Se etushan oli pelkkä rumaa haiseva vihreä jättimarsu, sisu kiukkusi. Anteeksi, se oli rumasti sanottu marsuja kohtaan. Ne sentään ovat hienoja eläimiä, sisu jatkoi uhmakkaasti. Hyvä, että meni. Se ei kuulu tänne. Itse et kuulu tänne, Molli huusi sisulle. Sisu meni aivan hiljaiseksi. Kyyneleet kihosivat sen silmiin. Se kääntyi ja juoksi pois. Mollille tuli aivan kamala olo. Pikkusisu oli näyttänyt niin surulliselta. Molli lähti raskain askelin kotiinsa. Molli unohti kokonaan kumman. Se ajatteli vain, kuinka oli loukannut ystävänsä. Mitä jos kirjoittaisin sisulle kirjeen? Oikein kauniin, Molli innostui. Se otti kynän ja paperia esiin, katsoi paperia, teroitti kynän ja kirjoitti. Rakas ystäväni sisu. Molli mietti, raapi korviaan, hieroi päätään, odotti jännittyneen. Lisää kirjaimia vain ei ilmestynyt paperille. Voi ei. Kirjaimet loppuivat kesken, Molli huokaisi. Jospa keksisin sen sijaan runon. Paras ystäväni sisu, suloinen kuin pikku, Molli aloitti ja pohti, mikä rimmaisi sisun kanssa. Sisu, pisu, se sopii, Molli mietti. Paras ystäväni sisu, suloinen kuin pikku pisu, Molli lausui. Ei kuulostanut hyvältä. Jos minä vain rohkeasti kerron sisulle, kuinka kamalasti siitä tykkään, Molli päätti. Mutta Molli ei tuntenut itseään rohkeaksi. Se päätti kerätä lisää rohkeutta. Ehkä se sitten uskaltaisi kertoa sisulle ajatuksistaan. Molli luki, mitä rohkeista sankareista sanottiin. Sankari on tekojensa ja ominaisuuksiensa vuoksi suurimman mielenkiinnon, juhlinnan ja ihailun kohteena oleva henkilö. Molli halusi olla pikkusisun silmissä sankari. Se poseerasi peilin edessä ottaen sankarillisia asentoja. Näin tullaan rohkeammaksi. Molli luki lisää sankareista. Sankarit ovat pelottomia. Molli päätti ottaa hurjan ilmeen. Sillä pelottaisi pelonkin pois. Pöö. Pää. Molli säikähti peilikuvansa. En ole rohkea. Pelästyn itseänikin, Molli huokaisi. Pelko ei lähtenyt ainakaan pelottelemalla. Molli hiipi hiljaa nukkumaan, sotti varmuuden vuoksi mukaansa harjan ja kärpäslätkän. Ne voisi laittaa sängyn viereen pelon karkottajiksi. Molli kömpi sammalella vuodattuun sänkyynsä. Sen pää oli liiasta ajattelusta aivan väsynyt. Minulla on sellainen otuspää. Sinne ei mahdu kerralla ihan kamalan paljon asioita, se sanoi ja haukotteli. Hyvää yötä, kultapieni, Molli sanoi ja silitti korviaan. Juuri kun Molli oli nukahtamassa, kuului katolta valtava jysähdys. Koko talo tutisi ja tärähti. Molli oli saman tien aivan hereillä ja tuijotti ylös. Se ajatteli ensin hautautua peiton alle ja sulkea korvansa. Sitten se muisteli lukemiaan sankariasioita. Korkean päämäärän vuoksi sankari kunnostautuu vaaraan antautuen. Molli mietti. Katto oli korkealla. Se olisi juuri sopiva sankarillinen päämäärä. Molli kapusi portaat ylös ja avasi varovasti katolle johtavan luukun. Mollilta pääsi ihastunut huokaus. Katolla istui kumma,
se oli tullut takaisin. Talon katto natisi ja valitti liitoksissaan suuren olennon alla. Molly kömpi istumaan aivan otuksen kylkeen kiinni. Kumma ei sanonut mitään, se vain urahti hiukan. Siinä ne istuivat rinnakkain ja katsoivat valtavaa kuuta. Oli syksyn ensimmäinen pakkasyö. Se sai kesän lämmön haihtumaan pieninä tulipalloina ilmaan. Molly nojautui lähemmäs ja silitti kumman sammaleista turkkia. Otus tuoksui villille, jännittävälle ja tuntemattomalle metsälle. Molly nuuhki ihmeellistä otusta. Se oli onnellinen. Voi kun pikku sisukin olisi täällä, Molly huokaisi. Se näkisi, ettei kummatus ole yhtään vaarallinen. Kummallinen vain. Molly tunsi olennon suuren sydämen lyönnit. Kumma keinui hitaasti ja sen sisältä kumpusi matala kumea ääni. Se kuulosti laululta. Mollia alkoi nukuttaa. Sen silmät painuivat kiinni. Molly heräsi kirpeään pakkasaamuun. Kumma oli poissa. Molly tiesi, että olento ei tulisi enää takaisin. Se oli tullut laulamaan kuulle ja palannut sitten suureen metsään. Mollin sydämessä tuntui painavalta ja täydeltä. Haikeus hiipi silmäkulmiin. Kaipaakohan kumma minua, Molly mietti. Tuuli lennätti pakkasen varjäämiä lehtiä. Maisema oli muuttunut satupuutarhaksi. Kaunista, Molly henkäisi. Kaukana puutarhan perällä erottui tuttu keltatakkinen hahmo. Pikku sisu, Molly ilahtui. Molly juoksi. Sillä oli kiire päästä kertomaan sisulle ihmeellisestä ja ystävällisestä kummasta ja omasta rohkeudestaan. Lähestyessään sisua Molly muisti riidan, sen kamalan riidan. Mollin askeleet kävivät empiviksi ja hitaiksi. Entä jos sisu oli edelleen vihainen? Jos sisu ei enää ollutkaan Mollin ystävä? Jos ystävyys oli mennyt rikki ainiaksi? Mollia pelotti. Molly pääsi pikkusisun luokse eikä tiennyt mitä olisi sanonut. Edessä oleva kivi tuntui yhtäkkiä valtavan mielenkiintoiselta. Molly rapsutteli sormellaan sen sammaleista pintaa. Lopeta se kuopsutus, se häiritsee murjottamistani, sisu kivahti. Voinko minäkin tulla sinne ylös murjottamaan, Molly kysyi. Ei tänne nyt mahdu, sisu tokaisi ja kääntyi selin. No, jos minä mökötän sitten täällä alhaalla, Molly huokaisi ja asettui istumaan kiveä vasten. Molly murjotti niin hyvin kuin vain osasi. Se painoi otsansa kurttuun ja loi kiukkuisia katseita alta kulmain. Se laittoi suun tiukaksi viivaksi ja huokaili, syvään ja raskaasti. Huokailu oli tärkeää. Molly odotti, että sisu kysyisi, mikä sillä oli hätänä. Mutta pikku sisu ei sanonut mitään, istua jurotti vaan hiljaa. Molly huokaili kovempaa. Lopulta Molly tuskastui. Sen oli vaikea murjottaa, jos kukaan ei nähnyt, kuinka taitavasti se oli kurja. Joko sinne ylös mahtuisi, Molly kysyi. Olisi hauskempi mököttää, jos voisi mököttää rinnakkain. Sisu mietti hetken. No nyt tänne mahtuu, se sanoi sitten kääntymättä Molliin päin. Molly ja sisu vilkuilivat toisiaan. Ajattelin kirjoittaa sinulle kirjeen. Sellaisen erityisen tärkeälle ystävälle kirjeen, Molly sanoi lopulta, kun ei jaksanut enää murjottaa. Ai, sepä kivaa, sisu sanoi ilahtuen. Se oli mielissään, kun Molly oli kutsunut sitä erityisen tärkeäksi ystäväksi. Mutta siitä ei tullut valmista, Molly huokaisi. Siitä tuli sellainen kirjeen aikomus vain. Mutta sitten ajattelin tehdä sinulle runon. Oi, millainen siitä tuli, sisu kysyi uteliaana. Aika lyhyt, Molly totesi. Sisu mietti hetken. Millaisia ne kirjeen aikomukset olivat, sisu kysyi. No sellaisia, että pidän sinusta valtavasti ja että olen surullinen, kun riideltiin. Pelkäsin, että et halua olla enää minun ystäväni. Minuakin suretti hirveästi. Ajattelin, että välität vain siitä kummatuksesta, sisu sanoi pienellä äänellä. Pelkäsin, että minä en mahdu enää sydämeesi. Molly laittoi käden rinnalleen. Ajatella, että näin pieneen sydämeen mahdutte ihan hyvin te molemmat. Kumma ja sinä, Molly sanoi miettelijänä. Minun sydämessäni on juuri nyt vähän täyttä, sinne ei mahdu enempää, sisu totesi. Minun pitää odottaa, että sinne tulee tilaa jollekin uudelle. Mutta sillä aikaan hyvä, että kummatus on tallessa sinun sydämessäsi.
Sisu hymyili Mollille. Minun mielestäni sinä olet rohkea, Sisu sanoi Mollille. Olet rohkea, kun uskalsit tutustua siihen kummatukseen. Ja kun uskallat sanoa, että sinua pelotti. Se on kaikkein rohkeinta. Sisu mietti vielä hetken ja jatkoi. Minä olen sellainen kotipiharohkea. Pidän tutuista asioista. Pidän siitä, että herään omassa kodissani ja että tunnen polkujen mutkat. En taida olla suuri tuntematon rohkea. Molli hymyili onnellisena. Sisu oli sanonut sitä rohkeaksi. Molli katsoi pitkään ilmassa kieppuvaa sydämen muotoista lehteä. Tuuli lennätti sitä kohti suurta metsää. Vie kummalle terveisiä, Molli huudahti ja vilkutti lehdelle. Ei ystävyyttä rikki saa, kun toinen toistaan arvostaa. Ei ystävää voi omistaa, se muitakin saa rakastaa.